Mä oon niin ylpeä itsestäni, koska mä osasin ottaa tämän viikon vähän rennommin, mitä tuli tällaisiin erilaisiin kuvausjuttuihin. Tai ehkä paremmin sanottuna mä osasin tasapainottaa tosi hyvin tämän viikon, mitä tuli niin kuin mun arkityöhön ja sitten näihin kuvausasioihin. Mut joo, tää My Day on tosiaan tämän viikon perjantailta. Nyt tää TikTok sekoi jotenkin ja mä en näe, että miten tää video etenee. Ei, nyt mä en ymmärrä, miksi tätä TikTok toimii. Siis mä teen tätä voice-overia, mutta yleisesti ottaen tämä video niin kuin pyörii mulla tässä taustalla kanssa, että mä näen, mitä siinä tapahtuu, mutta nyt jostain susta ei pyöri, niin mä en tiedä, mitä tässä tapahtuu. Ei hitse, kai mun on vaan pakko tehdä silleen, että mä en näe, mitä tässä tapahtuu, mutta anyway, toi dödö, minkä mä näytin tällä videolla, niin se on kaikkien aikojen parhain. Ja mä oon puhunut siitä aikaisemmallakin videolla joskus, mutta siis oikeasti mä oon semmonen, että mä hikoilen tosi paljon niin kun, ja herkästi kainaloista, niin toi on ainoa, mikä mulla on toiminut. Mä näen tollasia pikkupätkiä, että mitä tässä videossa ehkä tapahtuu, niin mä vissiin näytin nyt jotain noita mun hiustuotteita. Oikeasti toi on ihan hirveet, kun mä teen tätä periaatteessa sokkona. Mut joo, mä olin tosiaan tehnyt eka sen ihohoitorutiin, niin sit mä aloitin kuivaamaan mun hiuksia. Sit hiusten kuivaamisen jälkeen, niin mä aloitin stylaamaan niitä. Ja mä oon nyt tykännyt niin paljon käyttää tota mun lämpöharjaa siihen stylaukseen. Ja tästä näkyy vähän, että miten mä oon tykännyt tehdä sitä. Siis joo, kyllähän toi lässähtää yllättävän nopeasti, mutta kumminkin kun se on lässähtänyt, niin se näyttää tosi kivalta siitä huolimatta. Mä en oikein osaa selittää sitä. Ja joo, sitten sen jälkeen kun mä oon saanut hiukset laitettu, niin mä aloitin tekemään töitä. Viidar teki tuolla meidän alakerrassa töitä, kun mä päätin tehdä tässä yläkerrassa. Sitten vähän halailtiin siinä niin ja laitettiin vähän keittiökuntoon samalla, kun me tehtiin aamupala itsellemme. Siis oikeasti mua ärsyttää nyt TikTok, että miksi tää ei toimi, koska mä vielä äsken päivitin tämän koko appin ja silti tää ei niin kuin, it's not working. Mutta joo, mä tein mun perinteisen aamupalan ja sitten mä vaan tein töitä, ei siis mitään kummallista. Sitten en mä tiedä minkä takia, mutta mulla oli tossa meidän ruokapöydällä näitä. No jo niinku tällaisia karkkipuru, kun meidän oli oikeasti noin yhtiä mun lemppari ollut aina. Sitten mä kans availin tota Miukin ihanaa PR-pakettia. Ja toi, missä noi itse tuotteet oli niinku laitettu sisään, niin se oikeasti ton jutun tekstuuri oli niin pehmeä, mä vaan hiplasin sitä. Ja tää oli tosi kätsy. Mä en tiedä, tiedättekö te semmoista appia kuin Wash App, eli pesu-appi. Se on siis semmonen, että jos sä haluat viedä niin kuin tyyliin, no siis vaatteita putsattavaksi pesulaan, niin se on semmoinen, että sen appin kautta sä pystyt tilaamaan, niin kuin, että ne tulee noutaa ne vaatteet sun kotoa, ja sinne myös palauttaa sulle kotiin. Se kuljetusmaksu on siis joku 6 euroa, ja niillä on mun mielestä kans vähän niin kuin normaalia halvemmat noi kaikki pesulamaksut. Esimerkiksi mä messin semmoisen mun villakangastakin, mikä vissiin ehkä näkyy jo tällä videolla, niin kuljetuksineen päivineen se maksoi yhteensä mun muistaakseni 42 euroa, eli ei ollut ollenkaan siis paha. Mut joo, tässä me kohtaa tehdään näköjään lounasta ja mä en osannut päättää, mitä mä haluaisin syödä lounaaksi, niin mä söin sekoitelman siis nachoja ja vähän Viidarin tekemää pastaa. I don't know, don't ask me. Sitten mulla oli nopea yksi pieni kokous ja sitten mun alkoi tekemään mieli jotain vähän hyvää, niin mä totta kai otin yhden mochin. Sitten työpäivä olikin ohi ja mä en tosiaan ollut vielä tehnyt mitään mun meikkiä tai tällaista, joten mä aloitin tekemään sitä työpäivän jälkeen, mutta ennen sitä mä vielä vähän siivoilin ja järkkäilin paikkoja. Oikeasti tuntui, että meidän koti oli niin hirveässä kunnossa. Mä tein kaikkea sekalaista, järkkäsin meidän sitä vaatehuonetta ja laitoin jotain pyykkijuttuja, who knows. Oikeasti mä olin vaan niin kypsä, koska mä oon yksi semmonen ihminen, että jos mun ympärillä on sekasta, niin mulla on vaan huono olla, niin kuin mua ahdistaa enemmän. Sitten mun piti tyhjentää vielä mun yhdeltä reissulta, mulla oli noita kaikkia meikkejä tuossa mun meikkipussissa, niin sit mä olisin, että sekin pitää tyhjentää. Mutta sit kun mä olin saanut puettua ja meikattua, niin sit me lähdettiin kotoa pois. Mä ja Viira tosiaan lähdettiin eka tonne isoon omenaan päin. Tässä oli vähän outfit-checkia vielä nopeasti. Mä olin kans tosi ylpeä itsestäni siinä mielessä, että mä en laittanut koko musta asuun. Mun piti eka ja mun teki mieli laittaa koko musta asuun, mutta vitsi kun mä sainkin jotain muuta laitettua päälle. Mä olin ihan silleen, että wow, this is so great. Ja joo, niin kuin mä sanoin, niin me lähdettiin tosiaan isoon omenaan päin ajelemaan, koska me oltiin lähdössä siis Linnanmäen Eek-viikoille, ja ennen sitä me haluttiin mennä vielä syömään tonne Pretty Boy Wingeriin. Mä en tiedä, miksi mä lausuin ton tolleen, ja oh my god, mulla kävi niin sääliksi, kun tuossa yhdessä risteyksessä oli toi robotti, ja sit se odottaa, että se voi ylittää sen tien, mut sit vaikka se jäisit odottaa, että se lähtisi ylittää, niin ei se silti lähde koskaan, ja oh my god, my heart breaks. Mä vähän katsoin, että mitä tässä kohtaa tapahtuu, niin toi on hyvä Viidar laittoi mun liikaa tota käsidesiä, niin mä annoin hänelle siitä vähän takaisin. Ja se, mitä mä aina syön tuolla Pretty Boy Wingerissä, on siis Bangkok niitä siipiä. Ja sit mä otan vielä sen heidän joku buffalo burger platterin. Ja oikeasti siis mä oon niin addiktoitunut, mä voisin syödä toi on se mun uusi hyperfixation, mitä tulee niinku ruokaan. Tuntuu, että mä voisin syödä noita koko ajan. Ja oikeasti vaikka noi Bangkok-siivet on niinku tehty tyyliin kokonaan vaan sokerista, ne on niin addiktoivia. Mut sen takia ne onkin addiktoivia, koska ne on tehty sokerista. Tai siis se kastike on tehty sokerista, ei ne itse siivet. Ja täytyy kyllä sanoa, että tollasen annoksen jälkeen ei jälke... Jälkä? What?
ei nälkä jäänyt, niin sit se oli kiva, että sit siellä Linnanmäellä ei tarvinnut olla niinku tyhjin vatsoin. Ja mä aina muuten rakastan vielä puristaa tota limeä niihin siipien päälle, se on täydellinen kombo. Mut joo, sit kun me oltiin syöty siellä isossa omenassa, niin me lähdettiin tosiaan ajamaan sinne Linnanmäelle päin. Ja tää oli nyt viimeinen viikko, kun tota Eek-viikkoa oli, eli sit se tulee taas seuraavan kerran ensi vuonna. Ja tää oli niin hyvä, koska me oltiin totta kai ostettu ne liput jo ja kaikkea, ja ei mua oikeastaan kiinnostanut, millainen keli tulee olemaan. Mua ei koskaan haittaa, jos edes satais tai jos sataa. Mä oon siis jo semmonen henkilö, että mä rakastan olla satees, että tyyli, jos mä meen kauppaan niin kun, ja ulkona sataa, niin mä niin kun, kävelen mahdollisimman hitaasti ja mä oikeesti laitan mun kasvot silleen niin kun taivasta kohden, että mä nautin vaan siitä sateesta. Ja joo, mutta totta kai, koska oli noi vaatteet päällä, niin mä en halunnut, ne menee pilalle, niin oli pakko laittaa tommonen, mikä toi on sadeponcho. Sadetakki, miksi ikinä nyt tota haluukaan sanoa, ja mä en siis saanut tota päältä, on niin, mä en tiedä, miksi mä sisällytin nää klipit tänne, mun mielestä oli vaan niin läppä, kun mä yritän saada sitä mun päälle. Mua ei siis sade haitanut, mutta toi tuuli oli semmonen, mikä, niinku mä en ollut hirveä fani, että mä olisin voinut pärjätä ilman sitä tuulta, mutta joo, sit me vaan oltiin siis säätä uhmaten niin sanotusti jonotettiin kaikkialle tosi nätistienä ja meillä oli siis ihan superhauskaa. Mä olin kuullut kans tosi paljon hyviä kokemuksia ja niin kun arvosteluita tosta koko Eek-viikosta. Ja täytyy sanoa, että se ei ollut niin kun missään kohtaa, se ei ollut semmonen, että oh my god, että olisi niin kun aidosti pelottava, vaan se oli semmoisella niin kun hauskalla tavalla pelottava, että mäkin vaan niin kun hihittelin ja niin kun kiljuin, jos mä pelästyin. Ja kyllähän mä siis pelästyin, että se oli just sitä, että kyllä siinä niin kun sit eläytyi niin paljon, kun siellä oli niitä näyttelijät ja kaikkea, että kyllä se oli ihan superhauskaa kaikin puolin. Tässä kohtaa mä kans pelästyin, kun toi oli niin kriipi, kun noi tyypit oli silleen, tule tänne, ja sit se yksi pelästytti, ja mä tiesin, että se tulee sieltä, niin mut silti mä olin vaan, oh my god, mä en halua tulla. Viidar kans oli, me puhuttiin tosta jälkikäteen tosta kokemuksesta, hän sanoi, että oli kyllä ihan superhauskaa, niin voimme molemmat suositella lämpimästi, jos haluatte ensi vuonna mennä. Tuli niin semmonen ihana syksynen tunne, ja mä sanoin Viidarille, kun me oltiin ajamassa tonne Lintzille, mä olin vaan, että oikeasti luota muhun, tämä sade ja tämä sää tekee tästä vaan paljon paremman kokemuksen. Ja sitten kun me oltiin ajamassa pois sieltä, niin Viidar oli vaan, että sä olit kyllä oikeas, että vitsi, toi sade teki tosta niinku paljon hauskemman ja tunnelmallisemman, koska toi, mitä kaikkea tuolla tapahtui, niin ne meni niin hyvin käsi kädessä. Mut joo, me oltiin erilaisissa, siellä oli muutama semmonen kauhulaite ja sitten oli tällaisia kauhualueita ja toi pelto oli kans yksi niistä. Ja joo, siis meillä oli vaan niin sairaan hauskaa. Mut sit kun tuli se hetki, että oli ollut tuolla jonkun aikaa ja oli käynyt niin monessa kohteessa, niin sit kun oli ollut niin hirveet ne adrenaliini niin kuin piikit silleen sen pelästymisen takia, niin sit kun ne alkoi laskea, niin sit mulla alkoi tulla ihan hirveä väsy, niin sit me oltiin oltu tuolla ehkä joku silleen just 2 tuntia, niin mä olin Viidarille, että okei, nyt mulla alkaa itseasiassa tulla sen verran väsy, että voitaiskin jo lähteä. Ja aini mä unohdin kertoa, siis yhdessä noissa kohteissa oli semmonen, että kun siellä pitää niinku itse kävellä, ja sit siellä on niitä näyttelyjä, ne tulee niinku, tiedättekö, se hyppii sun naama ja tälleen, niin joku näyttelijä, siis 10 sekunnin sisällä se onnistui pelästyttää mut 3 kertaa, se oli jo semmonen, mä olin Viidarille, että oli jo nyt vähän noloa, että toi sama tyyppi, ja siis se näyttelijä nauro niinku sille aidosti nauro, ei sille siinä hahmossa nauro, vaan se nauro aidosti, kun se sai pelästyttyä, mutta mä olin vaan, okei, mä en jaksa enää. Mutta joo, siis nautin siitä silti, ja selkeästi nautti hänkin, että hän sai mut niinku narautettua tolleen 3 kertaa peräkkäin, mutta niin kuin sanoin, vähän nolo itsellä. Mutta joo, sit me tosiaan tultiin kotiin ja Aini joutui ihmettelemään, missä Hugo on, koska meillä on ollut niin hektinen viikko, niin me oltiin jätetty hänet viime viikonloppuna Turkuun tonne mun vanhempien luokse hoitoon, tai mun äiti vähän puoliksi piti sen siellä pakolla, koska hän haluaa aina pitää Hugon itsellään. Niin Hugo oli ollut siellä nyt hoidossa. Ja joo, sit mä otin vielä toisen watchin illalla. Ja niin kuin Viidar tykkää nykyään sanoa, että mo' money, mo' mochi. Ja oikeasti mun hiukset oli aika näyttävät kaiken sen sateen jutun jälkeen. Ja sit me valotettiin meidän iltarutiinit. Mä pesin mun meikit. Olikohan tässä mitään kummallisempaa? Ai niin, toi mikä tää on? Itse rusketus suihkutettava spray on ainoa, mikä mulla toimii. Toi on Beats Hanin, se maksaa joku 15 euroa, niitä saa Prismoista. Niin se on oikeasti sellainen, that works. Sitten koska mo' money, mo' mochi, niin mä söin vielä sängyssä yhden, ja tässä mä yritin syödä sitä ilman käsiä, ja sit Viidar oli vaan, onks hyvää, sit mä nauroin, oli vaan, että juu, on tosi hyvää. Me aloitettiin kans kattoo Yellowstone, mut mulla se ei valitettavasti ihan napannut, mut siinä oli my day.